ja kapinointi jatkuu, mutta suurin osa porukasta on täyttä sopulia. Ne menee siihen suuntaan, mihinkä niin karjastaan, niin kuin yleisestikin on tämä sama tala kuin Suomessa. Ja tämmöinen yleinen hyväksyntä asioista, että asia nyt on näin, koska hallitus sanoo, ja meidän terveysviranomaiset täällä, niin kuin Suomessakin, ne tietää mukaan kaikista parhaiten se, mikä on ihmiset hyväksi, mikä tietenkään ei ole totta, mikä on kaikista suurin valhe, mitä on tähän asti maailmassa ikinä niin kuin ulos annettu.